eteenpäin, niin pysytään jotenkin aikataulussa. Ja seuraavana on sitten Harri Mustonen ja Arne Selmaista puhutaan. Ja nyt kun mä tiedän, että te ei tarvitse tuota laitetta nähdä, niin mä paan täältä niin sanotun tykkivalaistuksen päälle, koska äsken mä joudun jättämään tänne sisälle valot, jotta ihmiset näkisivät tämän laitteen. Joo, eli mun Harri Mustonen ja kirjoittanut viitisen ilmailukirjaa, ilmailuhistoriakirjaa. Ja ilmailuhistoriaa tämäkin on, mutta tästä tuli vähän sellainen runsauden sarvi, että tämä Arne Snellmanin polveleva ura sitten pakotti perehtymään muihinkin aselajeihin. Minulla on tämä, koitan käydä mahdollisimman nopeasti tämän hänen elämänkaarsa läpi, näin just tämän soturielämän kannalta ja sitten siitä ilmavoimien puolesta sitten oma osionsa, jahka keritään, koska mä uskon, että se ehkä teitä eniten kuitenkin kiinnostaa. No joo, eli Arne Snellman syntyi Hangossa 1894, mutta perhe muutti pian Savonlinnaan. Isä oli lääkäri, piirilääkäri Wilhelm Snellman. Ja Savonlinnasta tuli sitten Arnen kotikaupunki ja ympäristö. Ja ulkoilmaelämää viettävä nuorukainen ja lapsi seilasi siellä Saimaalla ja metsästi saarissa. Ja hänen isä Wilhelm oli myös innokas metsästäjä ja heillä oli sitä kautta ilmeisesti aika läheinenkin suhde, mutta myöhemmin myös löytyi kipukohtia, muun muassa Wilhelm ei pitänyt näistä Arnen sotaretkistä, jotka veivät sitten hänen loppuelämänsä. Perheeseen kuului myös äiti Aleksandra Saa, oma sukua Sitkov ja vanhemmat sisaret Kerttu ja Irma. Ja Arnen sotaretkihan alkoi sitten jääkärimerkeissä, eli hän oli niiden neljän ensimmäisen joukossa, jotka tuo helmikuussa 15 lähti Saksaan. Ja Lockstedissa hän kouluttiin tykistöön ja hän toimi itärintamalla jääkärien taistelussa niin ajoilla missellä tykinjohtajana. No tie vei sitten vapaussotaan sieltä tietenkin ja hän toimi sitten patterin päällikkönä Tampereen rintamalla ja Viipurin operaatiossa hän sai komennettavakseen patteriston. Sodan jälkeen Arne pyrki jo vuonna 18 kesällä ilmavoimiin yhdessä Jarl Lundqvistin kanssa, eli Lundqvist oli myös hänen jääkäritoverinsa. Ja tällöin ilmavoimien komentaja oli Seeber, saksalainen Seeber, ja Seeberin vastaus oli, että mikäli budjetti sallii. Budjetti ei sallinut jostain syystä, en tiedä tähän syytä, mutta sitä voi sitten kirjaa lukiessa arvailla. Sinnehän Saksahan meni silloin 18 jo lentäjäkoulutukseen ja menikö mekaanikkokoulutukseenkin väkeä Suomesta. Jostain syystä siis Arne eikä Lunkka päässyt sinne. Ja ilmeisesti tästä vähän turhautuneena hän sitten lähti Viron vapaussotaan seuraavan vuoden alussa. Ja täällä hän toimi tykistön komentajana Pohjanpojissa ja myöhemmin sitten koko rykmentin komentajana Pohjanpoikaan tämän perustajan komentajan lähtiessä hakemaan lisää porukkaa Suomesta. No tästä on aika on pari kirjaa kirjoitettu Pohjanpoikien retkestä ja tästä Viron vapaussodasta suomalaisten joukkojen siellä toimimista. Mutta mulla on tässä ehkä vähän laajemmin sitten tämä Arne Snellmanin osuus tästä loppusodasta, että kun hän jäi komentamaan sitä porukkaa sinne. Ja se on mun mielestäni jäänyt vähän vähemmälle sitten huomiolle. Ja tässä kuvassa tämä on tämmöinen panssarijuna, millä oli aika suuri merkitys siellä Viron siinä vapaussodassa. Arne Snellman on tuo toinen oikealta ylhäällä, valkoinen hattu päässä. Hänen alapuolella on tämmöinen viiksikas lippalakkinen kaveri, virolais syntyneen Ermes Peri, joka oli hänen esikuntaupseerinsa. Lähetti upseerinsa. Ja Berin muistelmat tai muistiinpanot löytyy kansallisarkistosta sieltä Pohjanpoikain kokoelmasta. Ja
ne oli sitten aika paljon apuna tässä, kun mä kirjoitin tätä hänen Snellmanin Viron retkestä tarinaa. En taitaa väärää suuntaa. No niin. No Viron jälkeen hän oli hetken aikaa tykistössä. Hän oli Nenosen apulaisena. Hän oli tykistön tarkastaja, muistaakseni Neno oli silloin. Ja sitä kautta Snellman pääsi vihdoin viimein vähän tunkemaan sitä nilkkaa sinne ilmavoimien oven väliin. Keväällä 20 nimittäin Santahaminassa järjestettiin tykistölentäjäkurssit, tai tykistötähystäjäkurssit, nimi vähän vaihtelee asiapapereista riippuen. Ja Snellman varmaan järjesti tai ainakin halusi sinne, ja hän pääsi Santahaminaan yhdysupseeriksi tykistöilmavoimien yhdysupseeriksi. Ja eikä aikaakaan, kun hän oli sitten kesällä vetämässä ilmavoimien tykistötähystäjäkurssia Perkijärvellä. No siellä hän sai jo täystäjäkoulutusta, tosin siihen koettiin kapuota rattaasi laittaa ilmavoimien toimessa jostain syystä. Ja hän, Arne onnistui sitten 20 vuoden lopussa keplottelemaan itsensä Ranskaan ohjaajakoulutukseen, josta Mortensen, joka itse oli tuolla muistaakseni Ranskassa kanssa, niin ne laittoi aika kipakkaa kirjettä sitten ilmavoimien komentajalle. No Snellman ei juuri muiden mielipiteitä kuunnellut, ja hän jotenkin ihmeen kaupalla pidettyä päänsä ja jopa koulutuksen siellä. Ja jostain syystä hänelle ei tullut mitään seuraamuksiakaan, vaan hän sitten Suomeen palattua alle seuraavana vuonna Suomen lentomerkin ja pääsi näin ohjaajaksi. No, sitten oikeastaan alkuura ilmoimissa on alussa komennuksen ilmoimiin, ja hän pääsi jopa ilmoimien komentajan Somersalon sijaiseksi, kun hän Somersalo oli matkoilla. Ja tavallaan päässyt siihen tilanteeseen, mihin oli halunnut päästäkin. Mutta aika pian sitten, aluksi meni kaikki hyvin, ehkä vuoden puolitoista, mutta sitten tuli ongelmia. Hän oli sitten ilmapataljon komentaja, ja Somersalon kanssa meni sukset ristiin. Tosin varmaan meni monen muunkin upseerin kanssa. Ja ongelmana oli Snellmanin luonne, joka oli aika yhteistyökyvytön, ja hän halusi pitää oman päänsä. Ja ehkä sanotaan ne keinot, millä hän sitten panetteli Somersaloa, ei välttämättä ollut ihan niin kuin semmoista reilummasta päästä. Tosin täytyy sanoa, tuossa kirjassakin mä totean monen kertaan, että ei se Somersalokaan mikään vartijapoika ollut. Että kyllä sieltäkin sitten tuli takaisin ja vähän etukäteenkin, ja siitä seurasi sitten Snellmanin Somersalon kanteluiden ja huomautusten kierre, joka päättyi sitten Snellmanin eroon ilmavoimista. Ja tähän kytkeytyi paljon muutakin, mutta mä en nyt sitten en tässä tämän ajan puitteissa lähde sitä kertomaan. No, Arne pääsi sitten tuleskuntaan yliesikuntaan tarkastajaksi, jossa hän sitten pikkuhiljaa vähän rauhoittukin. Oli 20 vuotta. Ja hän meni naimisiin Hund von Numersin kanssa. Eilen syntyi poika. Ja Snellman oli edestä avioliitosta, joka oli aika lyhyt, niin tytär jo ennestään. Elämä alkoi sillä olla seesteistä, mutta ei Snellman hylännyt ilmavoimia, vaan kirjoitti jatkuvasti muistioita, teki ehdotuksia ja kirjoitti myös esimerkiksi Asiatiedelehteen. Hän perehtyi koko ajan kuitenkin, vaikka oli suojeluskunnassa, hän perehtyi kuitenkin ilmavoimien kehityksen
ilma-aseella rupesi kehittymään, tai ilma-aseella rupesi kehittymään 30-luvulla aika voimakkaasti sitten. No hän pääsi sitten Saksaan sotilasasiamieheksi, ja oikeastaan täällä sitten niin kuin hänen tämä halu ja kyky kehittää ilma-asetta niin pääsi niin kuin tarkoitukseen ja oikeuksiinsa. Hän toimi siellä tietenkin sitten, kun sotilasasiamies niin ei ollut kohtalaisen niin kuin itsenäisesti pysty toimimaan. Ja näistä muistioista ja muista toiminnastaan, niin Mannerheim itse asiassa otti hänet niin kuin neuvonantajakseen. Työvoimilla hän ruvettiin hankkimaan sitten 30-luvun puolessa välissä modernisoimaa kalustoa, etsimään taistelukoneita tai mitä ne ikinä silloin olikaan, niin nimikin vaihteli. Ja niin siinä roolissa sitten Snellman järjesti Mannerheimille Saksassa näitä vierailuja ja perehtyi saksalaiseen sotateollisuuteen. Joo. Joo. No sitten itse asiassa tämä Snellmanin komennus on päättyi 38 alussa muistaakseni, vai lopussa, kuitenkin 38, niin ennen talvisotaa hänet vielä komennettiin Saksaan takaisin, mikä osoittaa sitä, että hänen niin kuin oli aika iso merkitys näissä asehankinnoissa ja hänen roolinsa siinä niin kuin on ehkä vähän jäänyt varjoon. No sitten syntyi talvisota. Hän toimi Laatikan karjalassa tykistön komentajana. Talvisodan jälkeen hän sai Karjaan sotilasväen komentajuuden. Ja kun sota syttyi, niin hän tuli sitä kautta Hangon ryhmän komentaja. Ja hän käynnisti nämä ensimmäiset väkivaltaiset tiedusteluhyökkäykset sinne saarille. Ja se tuki kohtaa vastaan, josta on myös arvosteltu häntä, että siitä tuli turhaa mieshukkaa. Sitä en tiedä, en ota kantaa kirjassa siihen. Kovin hyökkäävä tyyppi kuitenkin oli komentajana, sanotaan näin. No sieltä sitten kaksikielisen 17 divisioon, eli Tammi divisioonan komentajana hänellä kesällä heinäkuussa 1941 siirtyi Syvärille Karjalan armeijakuntaan. Karjalan armeijaan ja Taavelan alaisuuteen hänen kuudenteen armeijakuntaansa. Ja siellä sitten edettiin aina sinne Syvärille asti. Ja sinne jäätiin, Syväriltä otettiin siis Sillanpää. Ja hänen komentopaikaksi tuli Vaaseni. Ja venäläiset käynnisti sitten alkuvuodesta 1942 hyökkäyksen sinne Sillanpäähän Syvärin eteläpuolella. Ja siinä yhteydessä niin venäläiset oli ilmeisesti saanut tietää sen Vaasenin tukikohdan paikan, niin U-2 laivoja pommitti sitä tukikohtaa. Komentopaikkaa, Snellmanin komentopaikkaa, ja hän haavoittui vakavasti. Hänet siirrettiin Helsinkiin, ja hän oli ilmeisesti kuitenkin sillä lailla vielä ok, että hän kirjoitti viimeisen päiväkäskynsä siinä, ja hänet ylennettiin viiden muun everstin kanssa kenraalikuntaa. Mutta sitten 28. huhtikuuta nyt kaksi, niin hän menehtyi näihin haavoihin. Tässä on lyhyesti hänen tämä sotilasuura, ja nyt on mennyt vissiin 20 minuuttia. Okei. No se pihvi jää vielä kertomatta, mutta no joo. Elikkä mennäänpä takaisin nopeasti tähän ilmavoimien tapahtumiin.
Näissä Somersan ja Snellmanin kiistoissahan Snellmanille on mielestäni usein soviteltu sitä konnan roolia. Ja nyt kun mä tämän Snellmanin perehdyn ja hänen tekemisiin, niin se ei välttämättä ihan niin yksinkertaista ole. Ei hän pelkästään halunnut kalifin paikalle, vaan hän halusi kehittää sitä aselajia sitä varten, mitä se oli tehty, eli sotaa varten. Ja senhän jo, siihen hän ryhtyi jo silloin 20 kesällä, kun hän tuli tykistön täystäjäkurssin johtajaksi. No mitä teki Somersalo? Hän perusti lentokonetehtaan, okei, hienoa. Rakennettiin 120 hansaa. No mitä niin hansolla tehtiin? Tai olisi tehty, jos olisi syttynyt sota. Ei niillä olisi mitään sotilaista arvoa mun käsittääkseni kelukekoneilla. Ja Snellman nimenomaan painotti sitä. Hänkin oli aluksi vielä kelukekoneiden ja näiden kannalla, mutta hyvin nopeasti hän painotti sitä, että pitäisi rakentaa maakenttiä, hommata maakoneita ja hommata semmoisia maakoneita, jotka on koeteltu jonkun muun ison ilmailumaan ilmavoimissa pari vuotta ollut palveluksessa. Meillähän sitten lentokonetehtaalla rakennettiin näitä prototyyppejä hävitteistä, jotka tietysti oli ihan hienoa nekin, mutta pienen maan voimavarat kyllä tuhlautui siinä aika pahasti. No tämä ongelmahan oli, että sanotaan, että Snellman oli visioita ja hän oli ihan selvästi, niin kuin hän esimerkiksi tähän hävittäjäpuolustukseen, niin hän rupesi jo, oli ensimmäisiä, eli ensimmäinen kautta sen esille, että ei pommikoneita, vaan hävittäjä tai taistelukoneita. Mutta Snellmanin kohtaloksi koitui tämä hänen luonteensa. Hän ei löytänyt paikkaansa sieltä ilmavoimista, vaikka siellä oli aika erikoisia tapauksia muutenkin, mutta ehkä hän oli vielä erikoistapauksia ihmeellisin, että yhteistyö ei vaan sujunut. Ja tästä kirjoitti niin kuin Talvela ja Häglund, niin tuossa kirjassa toteankin näitä on heidän kommenttinsa, että suoraan sanovat Snellmanille, että sinut tunnetaan yhteistyökyvyttömänä, mutta minä olen tullut sinun kanssa hyvin toimeen. Että jopa monilla jääkäritovereilla oli tämä kohta oli tämä ongelma, mutta jonkun verran löytyi ymmärtäjiä. Se on sääli, koska mä uskon, että ilmavoimien kehitys olisi ollut vähän toisenlainen, jos Arne Snellmanin ja myös Mortensenin kaltaiset tyypit olisi päässyt lähtemään vetämään sitä toisille urille, mutta se Mortensenin osuus varmaan kuullaan heti kohta perään. Kiitos, tämä oli tässä näin.